No niin, oikein hyvää huomenta tosiaan kaikille. Me lähdetään tänään modernin myynnin maailmaan ja mä ajattelin, että eihän me voida lähteä modernin myynnin maailmaan niin kuin ilman tietysti moderneja härveleitä, niin vedetään tämmöinen pieni tsekki. Toivottavasti kalvot näkyy, eikä vaan. Hienoa. Eli ei ole mitenkään superseksikäs nimi tänään. Modernisoin myyntisi. Mä yritän avata, mitä tarkoittaa myynnin modernisointi tai moderni myynti mun näkökulmasta. Ja sitten tietysti vähän käydään läpi ylipäätään agendan mukaisesti kohta, jota peilataan. Mutta ennen sitä, niin mä voisin mun kollegalle antaa pienen puheenvuoron, joka voisi toivottaa tervetulleeksi meidät webinaariin. Niin ole hyvä vaan. Lämpimästi tervetuloa Modernisoi myyntisi webinaariin. Minun nimeni on Aava Ilonen, eli tuttavallisemmin AI. Toimin tässä webinaarissa varmistamassa, että tekniikka toimii ja saadaan tallenteet talteen. On hienoa päästä starttaamaan aamu yhdessä modernin myynnin äärellä ja varmistamaan, että olemme kaikki ajan tasalla valtaistuneiden asiakkaiden odotusarvoista ja vaatimuksista. Ja tietysti ennen kaikkea varmistamme, että saamme ne alati tiukentuvat tavoitteet täyteen myynnissä. Mutta nyt pidemmittä puheitta annetaan puheenvuoro äärimmäisen ärsyttävälle ja täysin tennareistaan pimahtaneelle kollegalleni Sani Leinolle. Kiitos. Joo, eli äh, miksi näytin tämän äskeisen on tietysti se, että mun mielestä on kiva elää myös ajassa, ja toi oli tämän hetken tilanne siitä, miten voit ihan muutamalla sanalla, niin kuin varmaan huomasit, niin tosiaan saatoin vaikuttaa hetken hänen puheeseensa, mutta toi on se taso ilmaisversiolla tällä hetkellä suomen kielellä. Tuohon meni varmaan 37 sekuntia, kun mä ton tein. Eli tein ton tekstin, painoin ja se, että se lataa muutaman minuutin ja sen jälkeen tulee tollasta. Aika kivasti mun mielestä lähtee jo suunliikkeet ja tietysti meille mahdollisuuksia vaikka sun miten. Toi nyt oli tommonen pieni vitsipätkä, mut kyllä se kertoo siitä, että jos mä olisin näyttänyt tuon sama vaikka vuosi sitten, tai taisin jopa näyttää, niin kyllä tämä taso on hurja, millä tekoäly kehittyy. Eli tekoäly tosiaan tehty 37 sekuntia kesti tuollaisessa videossa. Sillä voisi vaikka millä tahansa kielellä sitten toivottaa tervetulleeksi tai mitä tahansa. Mutta nyt on kuitenkin ihan oikeatakin ihmistä paikalla. En sano oikeata älyä, koska sitä en ole varma, mutta oikeinen ihminen ainakin paikalla. Leinosani on mun nimi. Kalvolla näkyvä hahmo on taas sitten tekoälyn käsitys minusta. Ja siinä mielessä on tämä mukana koko ajan omassakin toiminnassa tekoäly, mutta mä uskon, että paras yhdistelmä syntyy luontaisen luomuälyn ja sitten tukiälyn yhdistelmänä. Mun tausta lyhyesti on se, että 17 viime vuotta on tehnyt B2B-myynnin parissa erilaisissa tehtävissä, kirjoittanut pari tietokirjaa, asiakaskokemus ja sitten myyntikirja. Nämä on molemmat lähellä sydäntä. Se sitten on ollut luomassa maailman ensimmäistä sosiaalisen ja digitaalisen myynnin ammattilaistutkintoa Irlantia ja myöhemmin Suomeen, eli sitten nämä sosiaalisen median digitaaliset kanavat, voisi sanoa semmoinen niin teknologia-orientoitunut myynti on myös lähellä sydäntä. Jos kiinnostaa kuunnella Horinota tarkemmin, löytyy myyntipodi Spotifysta, ja sitten niin kuin Anu tuossa sanoi, School of Salesin parissa varmasti niin kuin avoimia koulutuksia ja muuta, niin muuta kuin tervetuloa kelkkaan. Mutta tylsin osuus on nyt alla, mennään tämän päivän teemaan vähän. Eli tämmöinen on kokkailtu, varmaan huomasittekin ilmoittautumisen yhteydessä, niin lähdetään vähän purkamaan, koska aika on kuitenkin napakka. Mä nostan hieman semmoisia mun mielestä tärkeimpiä nostoja asiakkaiden odotusarvoista, toisaalta myös tämmöisellä teemalla, että osataanko me ostajaa. Murran ihan muutaman myytin, mitä meistä, mitä me kerrotaan, että mitä asiakkaat tai ostajat ajattelee ja mikä on sitten se tutkittu todellisuus. Sitten avataan 4T:tä ja loppuu vielä vinkkejä, niin eiköhän meillä ole kiva sessio kasassa. Ja voidaan tekniikasti muuten tehdä sillä lailla, että jos tulee chattiin jotain kysymyksiä, Anu sieltä voi sitten vaikka jossain vaiheessa, jos tulee semmoinen päivän polttava tai tarkentava, niin voi ottaa semmoisen keskenkin, mutta muuten varataan sitten loppuun aikaa kyssäreillä. Näin. Hei, mennään
tällaisella liikkeelle, koska te olette tänään raivannut aikaa meille, niin me halutaan tietysti tavallaan palkita myöskin tästä. Eli tuossa niin kuin huomattiin, meillä on tosiaan Rubakin linjoilla morjenstamassa. Meillä on syyskaudella todella tiukka ja hieno kattaus, erilaisia myynnin osaajia, erilaisia ohjelmia, todella paljon niin kuin kaiken näköistä. Tässä on nyt muutamia nostoja meidän syyskauden tilaisuuksista, ja tosiaan siellä on Kati Huskovikilää, Mika Derubanovic, sitten on Kert Kenner, ja sitten meillä on vielä myynnin johdolle oma foorumi, jonka lisäksi sitten mennään Lahteen Winter of Salesista ensi vuoden puolella. Mutta Anu, onko tällä viikolla jotakin erityistä tapahtunut School of Salesin näkökulmasta? Joo, eli itse asiassa School of Sales täyttää tällä viikolla jo 4 vuotta, eli aloitettiin siellä koronan keskellä 2020, ja sen kunniaksi meillä on myös tämmöinen erityisen hyvä tarjous nyt kaikille teille ensisijaisesti, jotka olette mukana tässä tämän aamun webinaarissa tai olette ilmoittautuneet mukaan, eli jopa 40% alennuksella on nyt tarjolla kaikki nämä syksyn koulutukset, kun ilmoittautuu tässä tämän viikon aikana. Ja tietyllä koodilla, eli 4V, se varmaan siellä Sanillakin on jossakin tallessa, niin ja voi laittaa sitten vielä sen muistoksikin, niin tervetuloa mukaan, jos on jotakin semmoisia ajankohtaisia aiheita. No niin siinä se näkyykin, mikä on ajatellut, että olisi hyvä kouluttautua, mutta ei ole vielä saanut aikaiseksi, niin nyt kannattaa hyödyntää meidän synttäritarjous. Juuri näin. Eli tosiaan vedetään vielä kerran toi animaatio. Pam, pam, pam. 4 vuotta, niin tämä on tosiaan semmoinen, älkää kertoko kavereille missään nimessä, tämä on vain teille. 4V-koodilla tämä webinaari osallistujille viikon verran mennään tietysti pikkasen paremmilla priceilla. Mutta se mainonnasta, tulkaa mukaan, siellä on huippujuttuja. Jos en olisi itse lavalla, niin minä olisin esimerkiksi Ruban kerralla ehdottomasti. No niin, mitä asiakkaat ajattelee? Mitä ne oikeasti odottaa meiltä? Mä ajattelen, että me voitaisiin käydä tämä pitkästi tai lyhyesti, mutta varmaan teidän aikaa säästäen tuodaan niitä tärkeimpiä nostoja. Niin tässä ihan pidemmittä lässytyksittä sellaisista eri tutkimuslähteistä tulleita odotuksia. Ja avataan hieman muutama lisää. Asiakkaat odottaa, että meidät huomioidaan reaaliaikaisesti. He käyttää kansainvälisessä kirjallisuudessa tämmöistä real-time responssia, että mä en halua edes nopeaa responssia, mä haluan reaaliaikaista responssia. Se alkaa olemaan odotusarvo. Se, miten minua palvellaan, on yhtä tärkeää kuin mitä minä olen hankkimassa. Tähän taas tulee Salesforceista ja tarkoittaa käytännössä sitä, että monen palveluntarjoajan taso on jo niin hyvä, että sillä laadulla ei vaan voi kilpailla, vaan myös se kokemus merkitsee tai on jopa yhtä tärkeää kuin se, että mitä mä olen hankkimassa. Sitten autettu itsepalvelu. Assisted self-service on semmoinen, mihin monet ovat valmiita. Me asiakkaina ihmisinä ollaan valmiita palvelemaan itseämme, jos ja kun mulla on tuki siinä vierellä. Palataan pian siihen. Me halutaan riippumatta roolistamme aina henkilökohtaista palvelua. Sieltähän Salesforce tuli tällä uudella termillään B2Me, eli ei ole niin enää, että mä olen B2B-ostaja-asemassa, niin silloin mulla on niin kuin odotusarvo olisi täysin erilainen. Mä haluan kaikissa rooleissani henkilökohtaista, ja sen takia meidän täytyy ymmärtää, että henkilökohtaisuus, personointi palvelussa on aivan kriittistä. Viimeinen nopea nosto on tietysti se, että mä odotan sitä asiakkaana, että kun minä otan yhteyttä toimittajaan, yritykseen ja organisaatioon, että mua palvellaan niin, että mun ei tarvi ottaa erilaisiin osastoihin yhteyttä. Eli mä haluan, että organisaatio itse ratkoo omat sisäiset prosessinsa. Kun minä otan yhtiön yhteyttä, niin mä haluan, että he hoitaa mun asian kerralla kuntoon, eikä pompottele mua. Tässä on niin kuin erittäin napakka semmoinen iso linja, mitä asiakkaat odottaa ylipäätänsä. Me nostetaan hieman tikun nokkaan muutama näistä. Mutta riippumatta mistä sinä tulet, mikä sun business on, niin älä näiden trendien äärellä
niin kuin nukahda, koska nämä on ihan universaalisti eri aloilta tulevia. Niissä alkaa olla samoja odotusarvoja. Sielläkin varmasti tunnistat, että sulla saattaa olla tiettyjen toimijoiden kanssa sitten osa näistä vaikka tärkeämpiä, mutta isossa trendissä nämä on kaikki totta. Eli aikajänne, millä mä haluan palvelua, pienenee. Mä haluan, että minut huomioidaan aina yksilönä, aina se persoonallisuuden, ja sitten mä toisaalta odotan, että organisaatio itse ratkoo nämä niin kuin sisäiset prosessinsa. Mä en ole valmiina niin kuin hyppimään eri osastojen ja toimien suhteen, ja se aiheuttaa sitten isosti ärtymystä, jos niin käy. No nyt kuitenkin, jos mennään vähän tähän niin kuin B2B-myynnin maailmaan ja myynnin odotusarvoihin, niin mä vilautan ihan nopeasti sitä, mihin tosiaan tämän myyntikirjan isoin aika meni, eli tutkimuksiin, tietysti tutustumiseen ja analysointiin ja niiden kautta näkemysten muodostamiseen, niin tämähän on osalle varmaan näkynytkin tämä kalvo, niin en aio tätä alustaööhön avata, mutta nämä on tutkittuja asioita, miten B2B-asiakkaiden ostokäyttäytyminen on muuttunut viimeisen 5 tai 10 vuoden aikana. Täällä jokaiselle on tietysti sitten kirjassa ja muualla niin kuin syvempikin lähde, mutta mä halusin nostaa tästä pari sellaista, mikä on mun mielestä just tässä 24 syyskaudessa tosi tärkeää. No ensimmäisenä on tietysti se, että asiakaskokemuksen rooli, se korostuu jatkuvalla tahdilla johtuen siitä, että me ollaan globaalissa kentässä. Meidän kilpailija ei ole enää se naapurifirma siellä pienellä paikkakunnalla, vaan se tulee internetin yli ihan mistä tahansa. Sä alat vertailemaan, miten Voltin toimitus ja sun nykyisen B2B-palveluntarjoajan toimitus menee keskenään. Mä haluan katsoa, että hetkinen, Amazonilta saa klikattua yhdellä klikkauksella, miksei tämä mun toimijani pysty samaan. Eli kun me asetaan kaikki siellä internetin äärellä, niin se myöskin haastaa meitä siihen, että näitä odotusarvot kuluttajamaistuvat. Ja tämä kuluttajistuminen näkyy nyt tietysti monellakin tasolla. Se näkyy siinä, että minä ja sinä chatataan yhä useammin, meillä on WhatsAppit laulaa, niin sanotusti hyvin pikaviestin tyyppistä kommunikaatiota, ja yksi niistä vielä lisäksi on esimerkiksi tällaiset nostot. Eli nyt mä oon huomannut, että 23 tehty tutkimus Salesforceilta, niin siellä tulee aika rajujakin väitteitä tai aika isoja tällaisia rohkeita lausuntoja. 74% asiakkaista odottaa, että he voivat tehdä verkossa kaiken, minkä he voivat tehdä myös henkilökohtaisesti tai puhelimessa. Ja tätä kun hetken aikaa pureskin, niin se tietysti nostaa meidän niin kuin monen, voisi sanoa, haasteeksi sen, että me ymmärretään, että ihan kaikki ei myy niin kuin tässä kuvassa näkyviä vaatteita tai kuluttajapalveluita, jossa on varmasti ollutkin se, että nyt jos me tilataan vaikka netistä vaatteita, niin me halutaan vähän nähdä, että siellä on joku avatar, joka kautta mä pystyisin mätsäämään mun kokoihin sopivat kerrastot ja sitä kautta niin kuin tekemään, niin miten tämä sitten taas liittyy B2B-bisnekseen? Jos ajatellaan, että kaiken mitä vaan voin tehdä henkilökohtaisesti tai puhelimista, mä odotan, että voidaan tehdä myös verkossa, miten tämä liittyy sitten tuonne B2B-ympäristöön. Palataan siihen kohta. Toinen, missä mä haluan yleensä kupleja puhkaista, on tämmöinen lause, kun esimerkiksi, että nuorempi sukupolvi preferoi digiä. Se ei ole enää totta, koska se ei ole vain nuorempi sukupolvi. Ja tässä on nyt tuoreen, tämä tulee Salesforceista sama tutkimus kuin äsken. Asiakkaat, jotka preferoivat digitaalista palvelukanavaa, niin jos katsotaan, että siellä ainoastaan boomerit preferoi joitain muita kanavia enemmän kuin digiä. Eli digitaaliset kanavat ovat kaikkien sukupolvien edustajien preferoitu kanava numero 1, jolloin voidaan sanoa vähän vahvemmin, että pian kaikki päättäjät preferoivat digiä. Ja nyt on tietysti tärkeää avata toikin, että mitä se tarkoittaa, että preferoidaan digiä, koska se ei tarkoita missään nimessä, että me haluamme tehdä kaiken digitaalisesti, vaikka tämä äskeinenkin lause sanoi, että he voivat tehdä verkossa kaiken. Ja tämän mä uskallan
aidosti, mä uskallan olla hieman jopa vastaan tutkimuskirjallisuutta siinä mielessä, että mä en usko itse siihen, että sukupolvi, ikä tai mikään muukaan tämmöinen iso kategoria määrittäisi sitä, millaista palvelua mä haluan. Palvelukonteksti määrittää paljon enemmän sen palvelun toiveen ja laadun kuin se, että mitä sukupolvia edustan. Annan esimerkin. Jos sinä haluat todella nopeasti, näppärästi jonkun asian, digi on varmasti sun valinta. Sä haluat siltä botilta tai jostain omapalvelusta yhdellä napilla nopeasti sen reseptiuusimisen. Mutta sitten kun sä haluat, joku menee syvällisemmin, henkilökohtaisemmin, niin ei silloin enää preferoida kaikissa tilanteissa vain digitaalista, jolloin meidän täytyy nyt viimeinkin ymmärtää se, että meidän täytyy tunnistaa asiakkaan konteksti, missä asiassa hän haluaa minkälaistakin palvelua ja pyrkiä tarjoamaan sitä usealla eri tavalla. Mutta tietysti tässä niin kun modernissa maailmassa me ei voida enää niin kuin ajatella niin, että se ensin se muu ja sitten digi, vaan meidän pitää jopa ajatella vähän, että no mitä me tarjotaan digitaalisessa ympäristössä näille näppärille, kuluttajille ja asiakkaille, jolla on se valta tässä kännykässään, niin tarjota se ehkä ensin ja sitten miettiä ne muut kanavat. No nyt, miten sitten toteutuu, on tietysti tämä, että mä asiakkaana odotan saumatonta kokemusta, eli juuri niin kuin äsken sanoin, että digissä mä haluan sen näin, mutta sitten välillä mä haluankin sit fyysisesti asioida tai jutella sen myyjän kanssa tai keskustella tilauksestani, tarpeestani, niin sitten tulee niitä stipluja, eli joudutaan toistamaan jatkuvasti eri osastolta toiselle. Ja tämä on iso ongelma tällä hetkellä, että meillä ei organisaation sisäiset tiedonkulku tai läpinäkyvyys ole olemassa, ja asiakkaat ainakin tällä hetkellä kokee, että joudutaan toistaa sama asia. No justhan mä kerron sun kollegalle, että tässä on minun laskunumero ja tilausnumero tai tarpeeni, niin me joudutaan toistamaan useammin. Ja tämä on se, mitä tällä hetkellä ratkotaan todella aktiivisesti, eli sen takia osaltaan asiakaskokemus on noussut jälleen pinnalle, kun huomataan, että meidän täytyy sisäiset prosessit olla sellaisia läpinäkyviä, koska asiakkaat oikeasti jo vaatii sitä, että minun asiani tunnistetaan, hoitakaa te sisäiset prosessinne, mä haluan saumattomuutta palvelussani. No sitten, mitä se voisi käytännössä arkikielellä sanoa, niin älä pompota. Älä pompottele minua eteenpäin, sitten menee asiakkaalla hermot. Mä nyt kohteliaisuutta en viittinyt ottaa tämmöisiä esimerkkejä, miten värikkäällä kielellä asiakkaat puhuvat, mutta jos sulle sanotaan esimerkiksi puhelimella 24 näin, että morjesta, morjesta, mun pitäisi prenkata tuolla vaihtelemaan, niin olisiko täällä minkälaisia aikoja? Ja sulle sanotaan, että no ei meillä tässä ole, mutta sotapa tuonne toiselle toimipisteelle. Niin asiakkaat sanoo, että joo, no tiedätkö, mä menen muualle, että jos ei teiltä tämän verran kiinnosta. Eli asiakkaat ei oikeasti jaksa sitä, että kun hän on nähnyt netissä sen vaivan ja käynyt vaihtoehdot läpi, niin mä en enää jaksa odottaa sitä, että mun pitäisi niin kuin moneen eri kanavaan tai pisteeseen olla yhteydessä. Ja ikävä kyllä, edes tämän tason perusymmärrystä monella yhtiöllä ei ole, että meidän oikeasti pitää tarjota se ensimmäisen kontaktin ratkaisu. Se ei tarkoita sitä, että sun pitää ratkoa siinä kaikki asiat, mutta jos Anu tai Antti tai Sanna tai kuka tahansa on yhteydessä, niin pitää tuntea, että me palvellaan kaikki sua, eikä pompotella sua kuin jotain korispalloja. Toinen pointti on tietysti sitten tämä teknologinen ulottuvuus, ja sanoisin näin. Ihmiset rakastavat autonomaatiota, eli semmoinen termi tai voisi sanoa teema kuin autonomaatio nousi mulle silloin autoalalla työskennellessä, kun tutustuin Leaniin, eli olin Toyotalla töissä ja siellä esimerkiksi tämmöisestä käsitteestä puhuttiin kuin autonomaatio, joka tarkoittaa sitä, että se on prosessi, joka toimii automaattisesti, mutta sitten siihen tulee ihmisavusteisuutta, kun joku prosessin osa ei toimi. Ja tämän takia taas niin kuin autonomaatiota, jolloin ihminen ja kone niin sanotusti menee saumattomasti yhdessä. Ja
Tämä tarkoittaisi nyt palvelukontekstissa, myyntikontekstissa esimerkiksi sitä, että ihmiset on valmiita palvelemaan itse itseään ja me toivotaan autettua itsepalvelua. Ja nyt tulee mun mielestä herättävä, voisi sanoa sellainen realisaatio, mikä itselleni ei välttämättä ollut muutama vuotta sitten edes niin kuin ymmärryksissä, että B2B-kauppahan on 5 kertaa isompi kuin kuluttajaverkkokauppa. Eli B2B-puolen verkkokauppa on 5 kertaa isompi kuin kuluttajaverkkokauppa. No kysymys sulle. Kumpi on ollut niin sanotusti otsikoissa? B2B-verkkokauppa vai kuluttajaverkkokauppa viime 10 vuodet? Aivan. Kuluttajamaistuminen on johtanut siihen, että me puhutaan kuluttajaverkkokaupassa, mutta arvollisesti B2B:ssähän se todellinen potentiaali on. Pointti. Nyt meillä alkaa olla tilanteita, että siellä B2B-puolellekin on ymmärretty, että ei se eroa, miten minä haluan palvelua B2B-asiakkaana tai yritysostajana versus kuluttajana, vaan jos mä oon vaikka tilaamassa lääkärituolia, niin tässä on esimerkki mun kaverin Mikko Sepän firmasta HeadQ, tämmöinen ilmainen ja spontaani, en nyt sano mainos, mutta esimerkki siitä, että niin kuin jos tilataan tällaisia, voisi sanoa kalliitakin erilaisia teknologioita, niin sielläkin asiakkaat odottaa, että ne pääsee vähän näppäilemään ja käkkäilemään, miltä se mun iso teollisuuslaite tuntuisi tai näyttäisi, tai joku muu laboratorioväline, ja tällaisia tehdään todella isojakin tilauksia itsenäisesti. Ja nyt minkä takia mä halusin nostaa tämän esimerkkinä on se, että he esimerkiksi myy tällä tavalla sitä B2B-myynnin muutosta ostamisen näkökulmasta, eli asiakkaat haluavat itse päästä näkemään ja kokemaan, saamaan ensimmäisen hinta-arvioinnin livenä yhä useammin, ja se, miten meitä tällä hetkellä valitettavasti monessa palvellaan, on tämä vasen puoli, ja tässä mä oon Sepän Mikon kanssa 100% samaa mieltä. Heti kun mulle tulee tarve ja mun pitää mennä niin kuin, henkisesti semmoiseen sähköposti-bingoon, jossa mä edestakas vastailen, tarkennan pieniä asioita, onpa kyseessä yritystilaisuus, onpa kyseessä joku hankinta kiinteistöön, niin mä odotan sitä, että mä saan vähän tämmöistä hintahaitaria, mä saan nähdä vähän sitä toimitusaikaa, mä pystyn itse konfiguroimaan jollain tavalla. Ja tämä on tosiaan se, että itsepalvelu tai ihmisavusteinen verkkokauppa, jossa asiakas saa itse kokeilla ja tehdä, ja sitten sitä henkilöä autetaan sit ihmisavusteisesti, jos ei meinaa tilaus mennä prosessissa eteenpäin. Se on myös B2B-myynnin seuraava iso tulevaisuus. Mä uskallan väittää, että ensi vuonna jo me tullaan näkemään aikamoisia läpimurtoja, koska se on jo volyymillisesti niin valtava se, että jos niin kuin hassua sanoa näin, mutta monelle asiakkaalle se, että miten häntä kohdellaan, kun hän tekee palvelutilauksen, kuinka näppärää se on, saattaa ollakin yhtä tärkeää kuin se, että mistä hän hankkii sen. Brändiuskollisuus katoaa kuin tuhka tuuleen, jos toisella on merkittävästi vaivattomampaa hoitaa se tilausprosessi loppuun. Tämä on hurja niin kuin nähdä myös tuo B2B-ympäristössä. No nyt mennään vielä vähän tarkemmin siihen, osaatko ostaja-osio, mitä lupailin, niin mä oon huomannut, että tietyn näköisiä myyttejä vähän maailmalla vielä ostamiseen ja asiakkaiden odotustiin liittyen. Murretaan niistä pari. Yksi on tämä. Asiakkaat janoavat jatkuvasti lisää tietoa. Näin me sanotaan, että meillä pitäisi olla koko ajan niin kuin hirveä määrä tietoa asiakkaalle tarjottavana, meidän pitäisi tuottaa enemmän sisältöä, jossa sitä tietoa on, ja sitten meille pitäisi tarjota pitkin prosessin matkan varrella sitä lisää tietoa. Eli tieto olisi se, mitä asiakas haluaa. No nyt, jos katsotaan tutkimuksia ensimmäisenä, niin asiakkaat itse asiassa sanoo, että tämä tulee Gartnerilta, että tieto, sitä on riittävästi jo pitkin matkan varrella. Jos katsoo vasempaa graafia, niin informaatio, jota kohtasimme ostoprosessimme varrella, oli yleisesti korkeatasoista, terveisin 90%.
tieto ei ole se, mitä asiakkaat odottavat tai janoavat, vaan mikä se on? No sehän on se näkemys siitä, että mitä minun tulisi tehdä. Meidän tehtävänä myynnin ammattilaisina tai toimijoina on kertoa asiakkaalle, miten suodattaa se kaikki tieto ja kaikki ymmärrys niin, että minun kokemukseni perusteella sinun rakas asiakkaani tulisi tehdä näin. Tästä asiakkaat on valmiita maksamaan. Ja tämä on mielestäni aina mielenkiintoista, kun me keksitään uusia nimiä, eli Gartnerhan esimerkiksi kutsuu tätä sense-makingiksi, eli jos ajatellaan sitä, että myynnin pitäisi tehdä myyntiä tavalla, jossa on niin sanotusti järkeä tai jujua, niin se ensin hymyilytti, mutta sitten mä tavallaan ymmärsinkin, että totta kai, tämähän on sitä, että mä tiedän, että tuolla on valtavasti informaatiota, tuolla on monenlaisia vaihtoehtoja, perustuen mun kokemukseeni, filtteröidä se, mitä sä oikeasti tarvitset. Niin tämähän on se tapa, mitä asiakkaat odottaa erityisesti niin kuin myynnin ammattilaiselta. Minä kerron sinulle, mitä minun kokemukseni ja sun tilanteen tuntien sinun tulisi tehdä. Tästä asiakkaat on valmiit maksamaan. Ja sen takiahan niin saatatte tietääkin se lauseen, mihin mennään hetken myöhemmin, mistä mä oon tuossa paasaillut. Toinen myytti, todella tärkeä myytti, on asiakkaat ei anna enää aikaa myyjille. Tämmöistä kuulee. Ja nyt on tärkeää ymmärtää se, että tilastollisesti siis asiakkaat käyttävät yhä enemmän itsenäisesti ostoprosessiin ja toimittajille siunattu aika vähenee totta kai. Tämä on taas myös trendi. Mutta sitten siitä ei voi vetää johtopäätöstä, että se, että toimittajille annetaan 5 tai 15 kollektiivista prosenttia siitä koko ajasta, niin se ei tarkoita, etteikö asiakkaat olisivat valmiita antamaan aikaa myyjille. Ja tähän taas mun mielestä tosi mielenkiintoinen havainto tavallaan on se, että no jos asiakkaat eivät anna aikaa myyjille, niin mikä on se syy, minkä takia me kuullaan tollaisia lauseita? Se syy on se, että asiakkaat eivät koe saavansa arvoa monestikaan kohdatessaan myyjän. Tämä on vähän karua luettavaa, varsinkin meille myynnin ystäville ja ehkä osa myyjille. 60% asiakkaista, tämä on Salesforcein tutkimuksesta, koki, että asiakkaat tai myyjät ei ole valmiita tutustumaan heihin. Sieltä tulee edelleen kuule Sami Heimoa ja kuka teillä sitä tätä tekee, niin tämä on transaktionaalista. No eihän me tällaisella, jos tuntemus on tämä, että minua ei kuunnella, tämä on transaktionaalista, tämä on myyntilähtöistä, mä oon vaan niin kuin asiakkaana myynnin kohteena, niin eihän mä nyt innolla lisää aikaa haluakaan. Mutta nyt se iso pointti on tässä, että eihän sinun tilanne ole sama kuin semmoisen keskivertopulliaisen, joka nyt ei vaikka myyntiä niin kuin ole tehnyt vuosia. Koska taas mehän tunnistetaan itsemme, että mehän ollaan niitä arvontuottajia ja sellaisia, joista saadaan hyötyä myyntiprosessin varrella, niin tämä homma kääntyy täysin päälaelleen. Kattokaapa tätä. Eli 428 ostajaa tutkittiin tähän tutkimukseen, ja siellä mun mielestä huutomerkein kannattaa melkein lukea ääneen tuo yllä oleva lause. Tutkitusti asiakkaalta, jotka ostavat ja ostivat, kertovat, että he on valmiita tapaamaan myyjiä etsiessään uusia ideoita tai mahdollisuuksia, jolla parantaa liiketoiminnan tuloksia. Ja nyt tärkeä pointti on tässä siis, myyjiä ollaan valmiina tapaamaan jopa ennen kuin minulla on mitään todellista tarvemäärittelyä tehty, jos ja kun koetaan, että tämä henkilö on oman alansa ammattilainen ja hänen tapaamisellaan on vaikutus, että mä tuun todennäköisesti pärjäämään paremmin mun bisneksessä. Eli jos sulla on ideoita, näkemyksiä, millä mun bisnestä parannetaan, mun ovet on sulle auki. No nythän me tiedetään, nyt on 2 kategoriaa. Joko mä olen kaupparatsu, tai sit mä oon tämmönen konsultti.
toiselle mun ovi ei aukea, toiselle se aukeaa. Eli jos sut koetaan oman alan kiistattomana ammattilaisena, meillä on yhä enemmän aikaa tällaisille myyjille, tämmöisille ammattilaisille. Jos sut koetaan, niin kuin minäkin valitettavasti, jos mä avaisin nyt LinkedInin, katsoisin sieltä kuule keskusteluja, että minkälaisia yhteydenottoja on tullut, niin kyllä se sellaista spämmäämismyyntiä edelleen on. En mä niinku, todellakaan halua yhtään enempää sitä. Ja tämän takia täytyy määrittää nyt, että myyjän positiointi ammattikentässä tulisi olla se, että nyt koetaan ammattilaisena, asiantuntijana, eikä vaan myyntiedustajana. No nyt tämä sanottua, niin tässä on ne 3 odotusta. Ei se sen monimutkaisempaa ole. Tämän uskaltaisin summaa, että nämä on niinku ne kaikista kriittisimmät odotukset, mitä asiakkaat meiltä odottaa. 1, ymmärrä mua. Älä vaan kuule, vaan ymmärrä. Ymmärrä, mikä mun tilanne on. Hei, ihan oikeasti, ymmärrä nyt hetki, mitä mä teen. Asiakasymmärrys. Ymmärrä minua. Sitä asiakas odottaa. Tämä on odotusarvo. Tämä ei ole mikään niinku haave tai toive. Tämä on nyt, mä odotan, että sinä ymmärrät minua. Toinen. Minä odotan, että sinä olet aidosti askeleen edellä, palvelet minua proaktiivisesti. Eli mun ei tarvi jokaista kertaa nostaa, että hei anteeksi, saiskohan palvelua, vaan mulla on jo odotusarvo, että joku pystyy tunnistamaan mun tilanteen ja palvelemaan proaktiivisesti. Proaktiivisuus, siinä on iso P, jota tällä hetkellä vedetään todella isolla kauhalla. 3, opasta minua. Näytä minulle tie, missä mun pitää olla. Miten mä säästän, miten mä vältän riskit, missä ne kuopat on, josta mitä mulla olla tietoinen. Ja ne henkilöt, jotka näyttää tietä tulevaan, kertoo aidosti asiakkaalle, että arvon asiakas, kokemukseni ja tilanteensa tuntien perusteella näkisin, että ja näitä asiakkaat arvostaa ja odottaa. Jolloin nyt, jos ja kun tämä on se odotusarvo, mikä asiakkaat alasta riippumatta meille tarjoilee, niin kysymys kuuluu tietysti sitten, että miten me vastataan tähän? Miten me myyntiorganisaationa vastataan näihin odotuksiin? Ja sen takia me ollaan puhuttu erilaisten kollegoiden kanssa niin kuin myynnin modernisoitumisesta, eli sanottu sitä, että myynnin tulee muuttua vastaamaan asiakkaiden tapoihin ostaa ja niihin toimintamalleihin, mitä he odottavat. Olette ehkä kuullut, että ostoprosessin fasilitointi, miten me ohjataan asiakasta siihen heräämisvaiheesta hankintavaiheeseen, miten me saumattomasti palvellaan. Mutta nyt on tärkeää määritellä, jos me ollaan modernisoin myyntisi webinaarissa, määritellä, että mitä moderni myynti mun mielestäni tarkoittaa. Ja siihen tietysti on varmaan niin monta määrittelijää tai niin monta teemaa, kun on kertojaakin, mutta mä oon yrittänyt avata mun ajatukseni tähän aiheeseen näin. Mun mielestä moderni myynti on sellaista, jossa myynti on varustettu relevantilla tiedolla, taidolla, työkaluilla ja teknologialla. Ja sitten ehkä tärkeimmät. Se tavoite on, että me maksimoidaan asiakasarvo ja minimoidaan myyntihukka. Ja nyt kun se Wikipedia-vastauksena tuossa lukee, niin mä en tiedä kuinka paljon se antaa ihmisille, jolloin nyt täytyy ymmärtää, mikä se todellinen tavoite tässä on. Siinä on 2 todellista tavoitetta. On työkaluja, millä se tehdään, ja sitten on se tavoite, miksi me tehdään. Se tavoite 1 on se, että asiakkaat odottaa arvoa, ja ne, jotka pystyy tarjoamaan asiakkaalle enemmän arvoa kuin kilpailijansa, voittavat enemmän. Ja toinen puoli. Ne, jotka tekevät vähemmän turhia ja tyhmiä juttuja, pystyvät dedikoimaan sitä rajallista aikaa oikeisiin asioihin. Eli voisi sanoa tämän suoremmin sanottuna, jos mä pystyn välttämään niin sanotusti myyntihukkaa, niin sen jälkeen minullahan on oikeasti käytettävissä aikaa siihen todella tärkeäseen asiaan. Ja tämä on tietysti ensimmäisenä semmoinen teema, mitä vastaan mä olen sodassa. Siis mä olen sitä vastaan sodassa, että asiakkaat eivät, tai myyjät, eivät käyttäisi asiaansa, siis aikaansa ihan mihin tahansa
koska se ajankäyttö myyntiin vähenee jatkuvasti. Meillä ei ole myynnissä tarpeeksi asiakasaikaa, aika menee vähän sinne sun tänne, jolloin meidän pakko suhtautua kriittisesti tähän myyntihukkaan. Kenelle me myymme, mitä me teemme, miksi me teemme, koska muuten käy niin, että tuntuu ikään kuin sä teet tavallaan ihan fiksuja asioita, mutta tulokset ei etene. Et jossain sä oot koko ajankin jossain Teamsissa, mutta kun mitään tuloksia isossa kuvassa ei tule. Ja se johtuu osittain siitä, että sitä myyntihukkaa syntyy, eli meidän fokus menee vaan väärille paikoille. Ja nyt tämä 4T:tä. Avataan se hieman, mitä tämä nyt käytännön tasolla tarkoittaa. 1. Meillä on siis tämmöinen 4T:tä tosiaan, mistä mä mainittinkin. Mä ottaisin tuohon vielä rinnalle siinä mielessä tuohon aiempaan lauseeneni, että tieto, taito, teknologia, työkalut, niin sen rinnalle ehkä ottaisin kuitenkin vielä tämmöisen tunneälyn. Ihan johtuen siitä, että jos teknologia menee varmaan osaltaan työkaluiksi, mä ymmärrän, että on muitakin työkaluja, mutta otetaan rinnalle kuitenkin se tunneäly, jotta me huomioidaan sitä, että asiakas edelleen toimii myös irrationaalisesti. Ja avataan vähän näitä. 4T:tä moderniin myyntiin. Miten mä siis modernisoin? Tämä 4T:tä, tällä tavalla me modernisoimme meidän myyntimme. Mitä se tarvitsee meiltä organisaationa tai sinulta myyjänä? 1, se tarvitsee sitä, että sulla on relevanttia tietoa. Nyt me nähdään esimerkiksi tällaisia näkymiä. Tämä on McKinseyn tämmöinen peilaus siihen, eli me tarvitaan tämmöinen läpinäkyvä näkymä siihen, että mulla olisi ikään kuin, voisi sanoa, peräpeili, sitten mulla on pulssi ja mulla on tuulilasi asiakasdatasta. Minulla pitää olla tietoa, että mitä tämä asiakas on ostanut, mikä tällä hetkellä meillä on tilanne ja mikä on se tulevaisuuden potentiaali. No nyt mä sanon ihan suoraan. Tämä on ihan perustason ramaa. Siis se, että mulla on tieto, mitä asiakas on meiltä tilannut, riippumatta mun roolista mä pääsen siihen käsiksi. Sitten mä tiedän, että ketkä tätä asiakkuutta hoitaa, mikä se tilanne on nyt ja mahdollisesti tulevaisuuden potentiaali. Ei tässä ole mitään uutta. Mutta se, että mä näkisin organisaatiossa, että tämä on oikeasti sillä tasolla, että meillä on läpinäkyvyys, asiakasdataa ja potentiaalia ja niin edelleen, niin hei ja siellä vedetään edelleen kuule kauniisti Exceleitä myyntipalavereissa monesti, että katsotaan vähän viime viikkoa, miten on mennyt. Sen sijaan, että mulla olisi proaktiivisesti tulisi signaaleja, että hei, että Sani, huomasithan, että sun asiakas, että tavallaan todella potentiaalisessa asiakaskohderyhmässä tapahtuu tällaisia myynnillisiä muutoksia. Huomioithan nämä, ja mäpä loin kun sulle tämmöisen hälytyksen tonne sun CRM:ään, niin soitat näihin 5 yhtiöön, kun siellä tapahtuu tällaisia liiketoimintamuutoksia. Niin kyllä me ollaan tuossa vielä isossa kuvassa harmillisen kaukana. Mutta tämä on sitä, mitä parhaat tekee. Tiedätkö, siellä on triggerit laitettu niin, että mainut ja Sales Navigaattorit nuuhkii dataa, sen jälkeen filtteröi sitä ja sitten tulee ilmoitus myynnille CRM, että Sani, katsopas tuolla muuten tällainen yhtiö, lisääpä prospektilistalleksi. Ei uutta, mutta onko sulla käytössä organisaatiossa, niin meillä on tässä vielä matkaa. Toinen T, eli taito. Meidän täytyy oikeasti ymmärtää se, että mut pitää tulla koetuksi oman alani domain-eksperttinä. Ja se näkyy muun muassa tällaisella lauseella. Myyjät ovat ja toimivat luotettavina neuvonantajina. Mä siis tiedän domainini, mä tiedän mun viiteryhmäni, missä mä myyn, ja pystyn neuvomaan asiakkaita niin, että mä en tunnu vaan siltä, että mä neuvon vaan myydäkseni omia tuotteitani, vaan musta tulee luotettavan neuvonantajan kuva, ja välillä mä osaan sanoa, että itse asiassa ratkaisua mä tiedän tuohon paremman, mutta meillä taas tähän on äärimmäisen hyvä ratkaisu. Eli luotettava neuvonantaja osaa antaa asiakkaalle puolueettomastikin neuvoja, ja tätä asiakkaat odottaa. Ja silloin nyt se sanoma, mitä mä oon tuutannut, on tämä. Tieto on ilmasta, näkemyksistä maksetaan. Nythän te olette tässä webinaarissa, vaikka tästä nyt ei tänään maksetakaan, niin en mä tuo teille tietoa, vaan myös omia näkemyksiäni tämän tiedon pohjalta. Minun mielestäni se on näin. Mä toivotan tervetulleeksi vastalauseet
mielelläni, mutta jotain mieltähän mun on pakko myyjänäkin olla. Eli mä ihmettelen hieman sitä, että mitä tapahtui sille kohdalle myynnissä, että hei, perustuen sun tilanteen tuntemukseen ja meidän tarjoamaan, tämä on se, mitä minä sinulle ehdotan. Niin tämä osio myynnissä on mennyt sellaisen ihmeelliseen, mä laitan ja palvelen sua sähköpostissa, mä laitan sulle vaihtoehtoja. Hei, mä palaitan meidän niin kuin esimerkit sulle, että ikään kuin se on niin kuin levitetään mun eteeni katalogia ja sanotaan, katso rakas asiakas, tässä on myös hyvä vaihtoehto. Mutta kun ei asiakas halua vaihtoehtoja. Asiakas haluaa sinun näkemyksen. Hei, tunnet mut ja mun tilanteen. Mitä sinä ehdotat minulle? Niin tätä asiakas odottaa meiltä myyjiltä. Ei vaihtoehtoja johonkin mailiin, jossa mä kerron, että tässä on myös hyvä vaihtoehto teille sinne rakas asiakas tutkintaan. Vaan asiakas sanoo, että hei, kun mä oon kertonut sulle mun tilanne, niin kerro, mitä sinun näkemyksesi mukaan minun pitäisi tehdä. Ja tästä on asiakas valmiina maksamaan. Ja sen takia meidän pitää olla näkemyksellisempiä. No niin. Sitten tulee tämä järki ja tunne. Hei, ei muisteta tai ei unohdeta sitä, että asiakkaat tekee edelleen päätöksiä molempiin aspekteihin tutustueena. Toisaalta, jos me mennään vaikkapa henkilöön ensin, tekin saatutti tänään vähän miettiä, että miten mä niin tuohon Saniin suhtaudun. Osa tuli tähän webinaariin vaikka sen takia, kun täällä on Sani, ja osa sietää, vaikka täällä on Sani. Eli voinko luottaa tähän kaveriin, tykkääkö mä tästä, pidäkö mä henkilöstä. Tätä me mietitään aina, kun me kohdataan myyjä. Toisaalta sitten, kun me mennään prosessissa hieman eteenpäin, niin sen jälkeen ihmisen rooli määrittävänä tekijänä hieman katoaa, ja me ruvetaan miettimään toimittajan uskottavuutta. Niin me huomataankin, että tässäkin on vähän tämmöistä järkitunnepeluria. Aluksi se on ehkä enemmän hieman tunnevetoista, miltä tämä tuntuu, miltä mä koen tämän, voiko mä luottaa, miksi se sanoi tolleen, se oli hassu äänenpaino. Ja sitten kun me mennään, niin sitten se menee vähän sinne järkipuolelle. Ja järjen ja tunnen yhteispeliä on koko moderni ostaminenkin. Ja ostoprosessissa ei tapahtunut mitään uutosta. Se on niin kuin hyvä ymmärtää siis niissä aspekteissa, miten päätös syntyy. Se syntyy aina samalla lailla, järjen ja tunteen yhteispelillä. Me voidaan siihenkin palata jossain webinaarissa erikseen, mutta älä unohda sitä, että meillä on tunteita, jotka meille sitten hyvin perustelee järjen. Ja katsotaan nyt tälleen, olkoon tämä nyt pieni. Oletteko kuullut hirveästi tällaisia lauseita? Että juu, kyllä se. Siis mä laskeskelin tossa, että kun mä ajelen tästä Westendissä Lauttasaareen, niin se on kyllä ihan järkevä toi privajahti, että kyllä se niinku selkeästi säästää, varsinkin tässä modernissa maailmassa, niin vähän ekologisia vaihtoehtoja jahdilla mennä ja koko perhe pääsee matkuun. Come on, sä et tarvii yhtäkään tonnin laukkua. Mä en tarvi 100 pari tennareita. Mä en tarvitse järkiperusteisesti sitä, vaan ne on tunnepohjaisia motiiveja, jotka valuu yllättävänkin isoihin hankintoihin, jolloin järki ja tunne edelleen hyvin vahvoja motivaattoreita ostamisessa. Siinä mielessä ei mitään uutta auringon alla. No nyt. Pakko oli laittaa. Tänään on legendaarinen yhdysvaltalainen rap-artisti Nas Helsingissä keikalla. Hänellä tämmöinen lause kuin half man, half amazing. Ja niinhän meilläkin on tämmöinen lause, kun tekoäly mahdollistaa sen, että meillä voi olla toinen puoli meidän, voisi sanoa, toimintatavastamme täysin teknologia-avusteista. Ja otetaan tästä nyt spinnaus tuohon tekkiin. Te olette kuullut varmaan tämän tyylisen lauseen, jonka mä vähän suomensin omaan suuhun sopivaksi, että ei tekoäly sua korvaa, vaan se joku, joka käyttää tekoälyä, niin mä lisäsin tähän yhden. Tämä on pieni, mutta tärkeä muutos. Ei tekoäly sinua korvaa, vaan joku kollegasi, joka käyttää tekoälyä taidokkaasti. Katos, meillä on nyt kaikilla ne käyttömahdollisuudet, mutta ihan kaikki ei pysty vielä sitä tehoa sieltä irti saamaan, niin ne, jotka taas on jaksanut sen 2 vuotta siihen käyttää ja kokeilla ja kompostua, niin ne on sitten jo aika hyviä. Ja nyt kun heiltä
kysytään, tässä vaikka HubSpotin esimerkki, niin 78% myynnin ammattilaisista sanoo, että se primäärifunktio AI:n käyttämisen, tekoälyn käyttämisen on se, että me käytetään aikamme sen jälkeen paremmin kriittisempiin tehtäviin. Eli toi vasen lista, manuaalikamaa, pitää tehdä jotain nopeasti, niin tämähän on se kama, mikä on todella hyvä. Mä annan esimerkin. Sä näkisit tämän kalvon, otat kuvan ChatGPT:hin, sen jälkeen sanot, että käännät tää suomeksi listaksi. Niin kyllähän ton sä pystyt tehdä, mutta sulla menee siihen 10 minuuttia, 15 minuuttia ja AIlla menee 15 sekuntia. Ja nyt kun näitä asioita alkaa tulee 1000 päivässä, jossa sä pystyt minuuteista mennä sekunteihin tai tunneista minuutteihin ja niin edelleen, niin kyllähän tämä on sitten se tuottavuusloikka. Jolloin uskaltaisin sanoa, että kyseessähän ei ole vain tai tekoälyn myynnissä teema, vaan ihan työelämässä. Ja nyt otetaan pari nostoa siitä, että miten mä käyttäisin itseäni viisaampi, jotka aidosti tutkii tätä joka ikinen päivä. Muun muassa Jukka Luoma, joka valittiin vuoden opettajaksikin, niin hänellä oli tämmöinen rappari tonne Aaltoon, kuin miten generatiivinen tekoäly myyttää työtä, organisaatiota, yhteiskuntaa. Kannattaa ehdottomasti käydä tutustumassa. Niin siellä oli moniakin hyviä nostoja, mutta yksi oli tämä. Joo, tekoäly parantaa tutkitusti työn tuottavuutta. Se on varmaan tavallaan aika itsestäänselvä, jos nyt kuuntelee näitä raportteja. Tuottavuus paranee, mutta mitä se tekee myös on työtyytyväisyys paranee. Eli ihmiset ovat onnellisimpia työelämässään, kun heidän ei tarvitse tuskastella toimimattoman teknologian kanssa, vaan heillä on joku apuri, joka auttaa heitä keskittymään paremmin ihmiselle sopivaan työhön. Sun työtyytyväisyys lisääntyy, kun teknologia auttaa sua ja sä et tuskastele epätoimivan teknologian kanssa. Jolloin nyt tietysti tämä on toinen puoli, mistä me puhutaan vähän vähemmän. Me puhutaan enemmän tuosta tuottavuus, mutta onnellisuus ja työtyytyväisyys paranee myös. Ja tämähän on tosi monelle jo ihan oikeasti arvo. Että mä haluan sellaisen työpaikan, jossa hommat toimii, siellä on prosessit kunnossa, mun ei tarvitse aina tuskastella, koska tämä nykyinen juttu, mä en ole valmis enää tähän. Ja tämä on tärkeä huomio, mitä tekoälytyö myös. Nyt. Tämä ei ole ongelmaton aihe. Kappas, tässä on tuoreimmat myynnin teknologiat. Huoma, painosanalle tuorein ja painosanalle myynnin teknologiat. Myynnin puolella on jo 1014, kun tässä nyt oli erilaista teknologian vaihtoehtoa. Tämä on vaan myynnin teknologiat. Sitten kun me mennään markkinoinnin puolelle, niin se lukuhan on yli 10 000. Ja se on johtanut hassuun tilanteeseen. Se on johtanut siihen, että myyjät, jotka ovat tietyllä lailla, joilla on mahdollisuus tutustua teknologiaan, niin ne on niin sanotusti, niillä on enemmän ja enemmän pääpyörällä. Eli voi hassusti sanoa, että ne, joilla on vaan kynä ja paperi, niin ne ei tavallaan ole semmoisessa ahdistuksessa teknologiapaljouden kanssa. Niin mä yritän sanoa sitä, että otetaan mekin ystävät niin kuin muutospaloina pienissä erissä. Ei yritetä hotkia kerrallaan. Koska muuten tulee se, että mun pitäisi tonne, sit lyhyt video, sit toi 7 erilaista työkalua. Tää tällä hetkellä väsyttää ihmisiä. Jolloin meidän tehtävä ei olisi tutustua kaikkeen teknologiaan, vaan lähteä aluksi jostain. Esimerkiksi tappamalla turhat Teamsit. Siis niin yksinkertaisesti, kun älä osallistu turhiin Teamseihin, koska ne tappaa tuottavuutta enemmän, niin tällaisilla asioilla tämä moderni työelämä ratketaan. Siis ei näissä ole mitään uutta ja ihmeellistä. Tarvitsen teknologiatyökalun, tarvitsen tuon, ei. Sun tarvii ensin katsoa, mikä on olennaista, ja olla vähemmän niissä nimipalleroina kaiken maailman sisäisissä kokouksissa. Täältä se todellinen tuottavuus tulee, ei uudella tekillä. Okei? Okay? No nyt ne, jotka pystyy tähän, tässä on vertailuna vaikkapa 2 esimerkkiä. Keskivertio-organisaatio, parhaat organisaatiot. Mikä se pointti on?
parhaat organisaatiot, tai parhaat myyntiorganisaatiot, miksi ne myy enemmän, johtuu siitä, että myyjät käyttävät enemmän asiakkaiden kanssa. He aidosti äh, viettää enemmän tapaamisissa asiakkaiden kanssa, he tunnistaa tyypillisemmin asiakaspotentiaalia, niin tämä on se iso ero. Ei hirveästi uutta, tuplaa asiakasaikas ja tuplaa tuloksessa, karrikoidusti. Siis tämähän on se juju. Niin nyt tämä on se, mitä tekoäly täytyisi tehdä. Ottaa sitä monotonista shaibaa pois, ja sitten taas toisaalta sekään ei riitä, koska sun pitää pystyä sitten sanoa ja kieltäytyä, että mä en hei tähän pääse, kun mun pitää mennä asiakkaille. Ei tässä ole mitään uutta. Tätähän mä olen sodassa, että miten me saadaan myyjät paremmin asiakkaisiin. Miten me saadaan ihmiset käyttämään enemmän töitä asiakkaissa kuin talon sisässä. Koska talon sisästä ei synny niitä törmäytyksiä siihen rajapintaan, vaan ne syntyy siellä ihan aidosti kentällä. No, sitten olisi viimeinen, tai se T-teknologia, tekoäly taskuun. Mä en tänään rupea jakaa prompteja, meillä on siihen ihan erilliset sessiot tulossa ja kaiken näköisiä juttuja, mutta mitä mä tarkoitan tällä? Lataa ne applikaatiot puhelimeen, jotta sä saat noin arjen käyttötarkoitukset. Eli sillä, että jos ei se ole sun arjessa, niin ei se jää kivaksi runokoneeksi sen jälkeen tämä ChatGPT tai Copilotti, vaan silloin kun se on siinä, että kun mä otan kuvan sienimetsällä, aha, mikä sieni toi on? Ajaa, pitääkö sitä keittää vai ei? Ahaa, hei, tuossa oli englanninkielinen kivan näköinen kuva, voit sä suomentaa ton? Alright. Silloin kun mä pystyn sanelemaan automatkaan ja sanoa, että hei, mun pitäisi kirjoittaa asiakasreklamaatio vastaus, se on norjaksi, niin pystyt kautta. Silloin kun se on tuolla tasolla, eli tällä tasolla, niin sen jälkeen vasta tekoäly alkaa palvelemaan sua arjessa. Ja sitä täytyy muuten oikeasti käyttää läpi. No, mä oon tykännyt tästä lauseesta. Jos sä et ole ruokapöydässä, niin sit sä oot menussa. Jolloin me muistetaan kuitenkin tämä, että kyllähän se tuottavuusloikka sitten niiden myyjien osalta, jotka on sitä ottanut hyötykäyttöön, se on aika hurja. Et mä katson, että ihan oikeasti mun kollegat joissain, niin ne kirjoittaa omat sähköpostinsa kuin eläimet vielä. Tiedätkö? Jokaiseen vastataan yksitellen ja crop ja traps, logon, koon muuttaminen. Se on tämmöistä manuaalista. Niin tämä on ihan aidosti sellainen asia, että ei ole kiire, mutta kannattaa herätä. No nyt kysymys. Onko kaikki perusasiat muuttunut myynnissä ja markkinoinnissa? Mä teen tämmöisen kyssärin teille tässä vaiheessa, että mitä sanoisitte? Heittäkääs joku ihan huviksi, mä laitan ton jaon pois päältä hetkeksi, niin mikä on markkinoinnin tarkoitus? Mitä sanoisit vaikka, onko Jyri siellä meillä linjoilla? Tai mitä sanoisit, Jyri? Mä arvasin, Mikä että taas tulee joku tosi vaikea kysymys. Joo, Niin sä kysytään tiedät multa mut tuttuna. Kato, pitää talenteille laittaa. Joo. Sä kysyt aina multa vaan sitä varten, että on niin lohdukasta, että tuo kaveri on tehnyt yli 30 vuotta myyntiä ja sekä ei tiedä mistään mitään. Niin siksi pistetään mulle. Nyt mä unohdin kysymyksen. Mä höpötin niin paljon väliin. Markkinoinnista jotain. Niin, otetaan tämmöinen, mä en odota Wikipedia vastausta, tai edes oikein. Mä vaan kiinnostaa se, että jos sä ajattelet nyt tätä modernia myyntiä, että sulla on myynti ja markkinointi, niin mikä on markkinoinnin tehtävä, mikä on myynnin tehtävä? Mitä sä niin sanoisit itse ajatuksena? Mullakin on vaan oma ajatus, ei tässä ole oikeaa eikä väärää. No siis aika tiiviisti tehnyt on meidän markkinointi-ihmisen kanssa yhteistyötä, että istutaan saman pöydän ääressä ja nenät vastakkain, niin päässyt näkemään sitä markkinointia, niin kyllä joltain viisaammalta mä olen kuullut, niin mennään sillä, että markkinointi luo kysyntää, mihin myynti vastaa. No niin, ja nyt taas kertoo vähättely itsestäsi siihen alkuun, koska siis sehän on ihan mullakin kalvoilla lukee. En mä nyt osaa sanoa, että No sulta mä varmaan sen sitten kuullut. ollaanko me molemmat sitä oikeassa, mutta jos ajatellaan sitä, että niin kuin markkinoinnin tehtävä modernissa maailmassa on herättää kiinnostusta, luoda kysyntää, ja myynnin tehtävä olisi varmistaa sopivuutta ja vastata siihen kysyntään. Tai ehkä voisi sanoa, ei vaan vastata, vaan kaupallistaa se. Niin nyt minkä takia tämä on tärkeää ymmärtää on se, että eihän näissä avaintavoitteissa ole muutosta tapahtunut vuosisatoihin. Ei tässä ole tapahtunut muutosta, mutta nyt on tärkeää ymmärtää se, että markkinointi saattaa ottaa myös tästä kvalifioinnista isomman roolin, jolloin nyt me palataan tähän ihan loppujaksoon siihen, että no
on olennaista edelleen, vaikka maailma onkin teknologinen, niin mä tarjoilisin teille 100 vuotta vanhan myyntiohjeen. Tämä on viisas ja tämä on edelleen totta. Luetaan ääneen. Älkää te menettäkö malttianne, vaikka ostajanne sen menettääkin sen. Olkaa itsepäinen ja olkaa hyvätuolinen. Koko päivän työn tärkein kohta on päästä selville ostajanne kannasta, älytä, mikä kohta puheestanne tai ominaisuus tavarassanne estää häntä kauppaa päättämästä. Kun te olette päässyt siitä selvyyteen, on helppoa poistaa tuo este ja ottaa tilaus nyt ystäväksenne muuttuneelta mieheltä. Ja nyt tietysti varmaan osa meiltä sanoo, että okei, että siihen ehkä maailman aikaan se kirjaimesti oli varmaan silloin mieheltä, mutta jos pystyy ottamaan tästä sen modernin näkökulman, niin siellä puhutaan ostamisen esteiden poistamisesta, kitkan poistamisesta, palveluammatin roolista, ymmärtää ja älytä, mikä on se asiakkaan pohdinta, niin näitähän me ratkotaan edelleen vaan moderneilla välineillä. Mikä on se kitka? Mitä se asiakas miettii? Me palataan aina niihin niin kuin samoihin 100 vuotta vanhoja ajatuksia. Ja sen takia mä haluaisin tarjota tällaisen, että uutta monelle on tämä sosiaalinen media, teknologia, tekoäly, videot. Mutta mikä on edelleen totta, niin on tämä muuttumaton tosiasia. Enemmän on totta ja muuttumatonta kuin uutta. Siis enemmän niitä ihan myynnin perusprinsiippejä on edelleen totta. Aktiivinen myyntityö, myynnin matemaattiset ulottuvuudet, suhteen merkitys, asiantuntijoiden merkitys ja niin edelleen. Ja nythän me huomataan, että se ero tehdään enemmänkin näin. Miten sä ajattelet? Ajatteletko sä, että vaan, no mä en ole kato semmoinen TikTok-tyyppi, mä en ole semmoinen some-tyyppi, mä en ole semmoinen teknologiatyyppi, mä en ole semmoinen CRM-täyttäjätyyppi. Vai ajatteletko, että hei, näissä asioissa mä voin tulla paremmaksi. Mä en ole vielä niin hyvä kuin mä voisin olla, mutta mä voin tulla paremmaksi. Come on, muutos tehdään täällä. Ei se ole ikäkysymys. Ei ole mitään todistetta siitä, että ikä tai sukupolvi vaikuttaisi sun kykyyn omaksua muutosta. Totta kai se varmaan haastekerroin hieman nousee, kun kokemusta tulee, mutta ei se esteenä ole. Jolloin jos summataan toi, että ei tekoälyn tehtävä korvata ihmistä, vaan se tarpeeton työ, johon ihmistä ei edes koskaan kuulunut laittaakaan. Ei niin kuin niitä toisteisia tehtäviä ole tarkoitus ihmisenä tehdä. Ei sun rooli myynnissä ole täyttää CRM manuaalisesti johonkin kenttiin tai etsiä tietoa. Tämä on se rooli, mikä oikeasti tulee korvatuksi tekoälyn toimesta. Tai ainakin tulisi tulla. Ei sen tarkoitus sua ihmisenä korvaa, vaan se duuni, mikä sun pöydällä ei olisi koskaan kuulunutkaan olla. Tämä on se tekoälyn lupaus. No niin, jolla lupauksen viimeinen vaihe, jotta pysytään jokseenkin aikataulussa, on tämä. Ne 5 vinkkiä. 2024 loppuvuoteen. Tämä olikin muuten, miettikääpä itse tähän. Hei, tässä on niin 5 vinkkiä, että mitäs parannat kaikkien organisaatioiden myynnin niin kuin tämmöisillä kevyillä lainapeilla. Nyt piti oikeasti pohtia, mitkä ne on. Niin tässä nyt pidemmittä puhetta nämä. Yksi on toi, eka. Miten sä voit myydä ilman ihmistä? Kun asiakkaat on valmiina ostaa itsenäisesti, niin älä ole turhaan tiellä. Eli miten sä pystyt muumaan itsenäisesti tai palvelemaan itsenäisiä ostajia? Miten me voidaan tehdä se? Otetaanko me teknologiaa, että asiakas voi itse konfiguroida, luoda esikatselun omasta tarjouksestaan tai tarjota itse palveluportaalia tai miten se tehdään? Se on moniulotteisempi. Mutta tämä on oikeasti nyt, asiakkaat on valmiina ostaa itse, miksi meidän täytyy tukottaa meidät omilla resursseillamme. Tämä on iso juttu. 2. Kamat taskuun ja arkeen. Nämä tukiälyt pitää laittaa tänne, jotta sä et tee enää sitä manuaalista toisteista duunia. Katso omaa työviikkoa, katso mitä sä teet työssäsi. Mä uskallan väittää, että tuntematta sun tilannetta ja sua, niin sulla on osa roolista sellaista ihan höpö hommaa, joka olisi tekoälyllä tehtävissä. Sä kääntelet itse niitä juttuja jossain Google Translateilla tai muuttelet logokokoja tai etsit jotain kuvia tai siis sä tiedät, mitä mä puhun.
Tekoäly tekee tätä. 3 termiä. Revenue Operations, RevOps, Product-led Growth, PLG, ja sitten Account-based Selling, ABS, niin sanotusti lyhenteenä, ei jarrut, vaikka nekin on hyvät. Niin nämä on nyt ne, jotka ottaa tulta alleen. Näihin kannattaa kaikkiin tutustua, varsinkin, jos tuolla tasolla ei termit ole tuttuja, niin sä et ole ihan niin perillä vielä kuin voisit. Silloin Revenue Operations, Product-led Growth ja Account-based Selling on ne teemat, mitä tällä hetkellä myydään eniten. Tosi tärkeät. Sun tehtävä ei ole tuoda lisää infoa, vaan lisää näkemystä, sitä älyä, mitä pitäisi tehdä sun perusteella. Tuo näkemyksiä, älä ideoita. Ja viimeisenä, älä syö yksin. Katos, me ollaan viisaampia sun kanssa kuin yksin, niin sparraa kollegoita, vietä asiakkaiden kanssa aikaa. Mene lounaalle, älä mene kollegan kanssa kahvihuoneeseen, mene asiakkaan kanssa syömään. Tällä mä oon myynnillisen menestykseni tehnyt, kun mä uskallan viettää enemmän aikaa siellä asiakkaissa kuin organisaation sisässä. Ei tässä mitään uutta, mutta se olisi mun vinkki edelleen. Jolloin, muistutus vielä tästä. Viimeisen kerran. Tulevia tapahtumia, tulkaa ihmeessä mukaan, kysykää näistä lisää ja vinkkeli, niin 4V-koodi, niin sitten me päästään perehtyä eri teemoissa vielä syvällisemmin. Mutta tässä vaiheessa niin sydämelliset kiitokset teille ja jos on jotain kyssäreitä, niin Anun ohjeistuksella voidaan niitä ottaa. Joo, kiitos Sani. Uploadit tulee täältä Itä-Pasilasta. Siellä Itä-Pasilasta. on chatissakin paljon kiitoksia sinulle taas jälleen kerran. Ja Kyllä. kysymyksiä ei ollut varsinaisesti. Siellä oli keskustelua siitä, että Joo. voiko oikeasti myyjän osaamiseen luottaa, että oli yhdellä keissi, että hän joutui opastamaan myyjää. Että ei ole ihan itsestään selvää se, että myyjä on aina kartalla. Mutta jos on jotain muita kysymyksiä, niin nyt ehtii vielä. Niin, mä voin tuohon omana kommentin sanoa, että ei missään nimessä myyjä ole aina kartalla. Osa myyjistä on hyvinkin kartalla, ja sitten meitä mahtuu myyntikenttään todella erilaista. Ja sehän mua vähän harmittaa vaikka meidän osalta, kun tiedän jo tässä webinaarissa, mä tunnen osaa teistä, te olette sitä ammattikuntaa tai ammattimaisia, niin me saadaan myös huonoa mainetta niiden vähän keskivertojen tai huonojenkin osalta. Mutta meille taas on ihan niin kuin rajaton määrä arvoa sit tulevaisuudessa tilaa. Jees. Onko jotain muuta kysymystä? Voi sieltä heittää vaikka ihan äänelläkin, jos on joku polttava aihe mielessä. Jep. Hyvä. Joo, sieltä tulee tuolla vauhdissa, mutta hyvä, jos tulee semmoinen fiilis. Kato, tämä on silleen, että mä oon huomannut osaltakin, tai välillä sitä, että mun rooli on toisaalta ei niinkään tuoda välttämättä aina jotain uutta tai edes näkemystä, vaan välillä vaan muistuttaa, että hei, että tässä on tietyt perusasiat, jotka edelleen toimii todella hyvin. Jos ajatellaan vaikka siis semmoista, että mulla ei myynnillisesti ole ollut niin kuin viimeisen 17 vuoden aikana hirveän monta jaksoa, jolla on mennyt hirveän huonosti, ja johtuen siitä, että ne samat lainalaisuudet riippumatta roolista, riippumatta markkinakoosta, niin ne toimii aina. Ja ne oli noit 5 juttuja, että tavallaan se, että niissä ei ole semmoisia muutoksia edes koronan, edes tekoälyn tulon myötä, että se muuttaisi koko peliä. Mä en tietenkään halua vähätellä, että jos valtio kieltää liiketoiminnan niin kuin, ravintoloiden auki pitämisen, kyllähän niin kuin ymmärrettävästi on vaikutusta. Niin jos katsotaan tätä modernia maailmaa, niin tämmöiset makrotaloustrendit ei oikeasti vaikuta ihan kaikkialle niin kuin sillä tasolla, etteikö menestyminen olisi mahdollista, vaan se tehdään sillä asiakaskeskeisellä myyntityöllä aika monesti niitä tuloksia. Jep. Näin. Mutta hei, tallenne kaikille talteen. Niin, semmoinen sanoi, hei, ottakaa linkkarissa ehdottomasti kontaktiin, jos ei ole vielä verkostossa. Ja sitten tosiaan salainen koodi teille vielä tulee webinaarin jälkeenkin muistutuksena. Toivottavasti nähdään syksyllä. Jos on jotain kysyttävää näihin, niin Anulle ja mulle vaan lisätietoja, niin kerrotaan vähän noista tarkemmista sisällöistä. Yes. Mutta kiitos kaikille. Oikein mukavaa työpäivää, viikon jatkoa ja tsemppiä syksyyn. Ja toivottavasti tosiaan nähdään taas
myynnin merkeissä jollakin foorumilla tai areenalla, niin mä laitan tästä nyt sitten tallennuksen pois ja heipat kaikille. Hei, kiitoksia kaikille kivoista